Assembly TV:stä. Moi. Moi. Onks demo valmis? Siis me ei olla tehty demoja tässä. Mä oon tehnyt yksi co-intro ja se on valmis kyllä ja summitettu ja tulee näkymään tossa tämän kompon jälkeen sitten joskus kun yksi co tulee ja näin. Mikä sun nimi on? Entä groupin nimi? Charg, DZARG on se nimi, mikä tulee näkymään siellä. Että ihan yksin tehnyt sillä ja ei ole niin kuin, ei gruppi, että se, sillä mennään. Onko komea? Totta kai, kyllä. Kaikkein komein. Kerro lisää. No ihan mä oon nähnyt sitä, mutta mä luotan kyllä. Mä luotan sun visioon, että sen täytyy olla komea. Se on hieno, se on hieno. Nähty on monta kertaa. Oot nähnyt oikeesti? Niin siis sen ykkoon. Juu, kyllä. Se on hieno. Siinä on selkeä alku ja keskikohta ja loppu ja semmonen hyvä. Okei, sä oot nähnyt demon, kyseisen demon, mutta sä et, mistä on kyse? En mä tiedä, mä olin jossain vessassa tai jossain, kun sitä näytettiin tai jotain. Mä oon ollut tekemässä ihan muita asioita. Kauanko kesti demon tekeminen? Hankala, mitähän sanoisin, että ei siinä ihan hirveän kauan, että sanotaan tunneissa joku, mitähän sanoisin, ehkä 15 tuntia ehkä näyttää semmoista, että siinä on aika paljon säätämistä, että en ole ihan varma, että tein sitä. Siinä on jonkin aikaa, siellä niinku päiviä meni aika monta, mutta mä tein aika vähän aikaa per päivä, niin vaikea sanoa suoraan, jotain semmoista. Kuinka lähelle 1K:ta meni ekalla yrityksellä? Kyllä se, niin kuin mä lähdin siis tosi pienestä, että se oli niin kuin aluksi oli ihan hyvin siinä rajoissa. Sitten sen jälkeen jossain vaiheessa meni vähän yli, mutta sitten sen sai kyllä niin kuin suhteellisen helposti meni siihen rajoissa pysyä. Että mulla ei ole musiikkia siinä, niin se oli semmoinen yksi, että en edes lähtenyt yrittämään niitä laittaa mukaan. Niin se oli ihan ok. Ei tullut rajoituksen kanssa ongelmia. Voidaanko katsoa pieni peak demo? Niin tämä ei kuitenkaan tule TV:stä ulos ennen kuin demot on jo näytetty. No, kai sitä voi. No, sitä katsotaan vähän aikaa. Hienoja efektejä tässä näin. Ja tämä ei ole kovin pitkää, eli voidaan katsoa varmaan loppuun astikin tämä. Että mennään kovempaa ja kovempaa sinne päin. Ja sitten kohta tulee hieno lopetus. Näin. Tällä mennään. Mäkin olen nähnyt sen. Näet nyt demon ekaa kertaa, miltä tuntuu? No aika hyvältähän se tuntuu, että semmoinen vauhdin hurma tuli siinä ja se sulamisjuttu oli aika kiva. Mulla tuli semmoinen mielikuva, että ehkä se on vähän niin kuin tämmöinen tiivistys assemblystä, että ensin mennään pimeässä valoa kohti ja sitten kaikki alkaa vaan sulaa ympäriltä. Mulla on tästä sellainen käsitys, että se on vähän niin kuin tämmöinen kuolema, niin kuin, että ensin niin kuin, silleen herätään vähän niin kuin kuolleista, että niin kuin mennään valoa kohti, mutta sitten niin kuin ei päästäkään loppuun asti ja sitten kaikki pimenee. Niin, silleen, ettei päästäkään henkiin takas. Niin. Se jää vähän avoimeksi silleen, että jokaisella on oma tulkinta siitä. Että onnea kisaan. Kiitos. Itse on tosiaan vaan Fast Graphicsin osallistunut, että en ole mihinkään. Oi, nyt vasta paljastat. Joo. Ja miten ovelosta saadaan niinku ehkä 2 ohjelmaa tästä. Assembly TV:stä moi, oot kuulemma osallistunut Fast Graphicsiin, kerro siitä. Joo, tosiaan ekaa kertaa osallistuin niinku Assemblylle näihin kilpailuihin. Se oli ekaksi vähän jännää silleen, vähän paineessa, kun niinku piti keksiä jotain. Varsinkin kun teema oli too much detail, niin tietenkin puolestoista tunnissa on niinku vähän jännittävä, niinku, että miten sä saat too much detail. Mutta tossa nyt sit toi mun niinku työ, että siinä niinku tykkään aina itse semmosesta niinku söpö versus creepy asetelmasta, niin sit se silleen sopi mulle kauhean kivasti, että sit siinä on semmonen niinku kissa ja sit kun katsoo vähän lähempää, niin se on vähän semmonen creepy. Miten kävi kisassa? Siis ei oo vielä julkistettu tuloksia, että me ollaan päästy niinku nyt nää 20 ensimmäistä valittiin, mutta tänään sitten niin kuin 7 nähdään, että mikä niistä 20 pääsee sitten palkintosijoille. Toi on komea ja söpö. Kiitos. Kiitos. Joo, kiitos.